päivää! Tai oikeastaan huomenta voisi sanoa. Kiitos oikeesti 20 tilaajasta. Aivan huikea määrä niitä on kyllä, että joo. Ja sori, ei oo tullut sitä videoa ja niin, onhan tässä ollut kahdet rippijuhlat. 2 päivää sitten oli häät. Sitä ennen oli toiset häät. Ja tosta tää ääni kuuluu. Tuossa vieressä on kanat, että jotain ääniä voi pitää, mutta ja kukko sekin voi pitää jotain ääniä, mutta annoin kyllä ruokaa, että ne olisi edes hetken aikaa hiljaa siinä. Joo. 80. Nyt on elokuun 1. päivä. Aamu. Ois kiva saada 100 tilaa täyteen ennen mun synttäriä, eli 30. päivä. Sillä laitoinko mä Instagramiin jo laitoin kuva, että pakko saada 100 tilaa ennen täyteen mun synttäreitä, että isoveli joutuu tekemään sitten kaku. Joo. Kesälomalla no Turkissa ei tultu yhtään ei tullut kuvattua ja en tiedä miksi. No siellä oli kyllä aika lämmintä. Siellä oli 30. Lämpimin päivä oli varmaan joku. Tultiin torstaina lähdettiin lentokentälle, niin taisi olla tiistai tai keskiviikko oli 36 astetta. Taisi olla. Joo. Mä etin tuon Instaankin kuvan tosta. Mitä vaan tulee toi kyssärivideo, että laittakaa sinne kommenttiin vaan kyssäreitä. Kun on toivottu video niin kyllä mä päätin, jos tekis sit se kyssärivideo, niin on toivottu video multa sitten, niin kyllä. Heräsin 6:30. Se on vaan tyhmää, kun ei oo enää kauaa tätä lomaakaan. Hetken aikaa vielä. 10. päivä takas koulun penkille. Hetkisen aikaa on vielä. Vois kyllä kuvata noita kanoikin vähän kun kiitellyt jo 80, mutta oikeesti 8. Kiitos 80 tilaista. Niin tää on oikeesti tää on kiva oikeesti kattoo. Ei, mitä mä saan? Oikeesti tää on kiva kattoo itse. Aurinko paistaa tuolta ja mä näen vaan ison naamani tosta noin. Ampiainen. Joo. Mut oikeesti kiitos 80 tilaajasta. Joo. Käydään kattoo niitä kanoja. Ja kukkoa tietysti. Täällä ne on. Näkeekö? Kukko lähti heti karkuun. Kanaset haluaa videolle. Kanaset haluaa videolle. Sitten ei nokkasta niin. Joo, kukko tuli silloin kun oli lauantaina, lauantaina tuli kukko ja meillä oli ei semmoinen kukko, se oli pienempi kuin kanat. Joo, ne sen tappu kuule. Ei nyt tappanut, vaan päästettiin se vapaaksi sitten ja sit kissa vei se. Nyt on hyvän kokoinen kukko.
ukko pitää rotia. Kyllähän ne sitäkin vähän yritti tossa kyniä, mutta kyllä se kävi päälle. Aurinko kyllä paistaa sen verran hyvin, että joo. Ei mulla oikeastaan mitään muuta sanottavaa ole. Se on kuulkaa se ensi videoon, eli varmaan kyssärivideoon. Se on morjesta morjesta.